Joulukuun 15. päivä. Tänään jatkamme sen tavoitteen tai asian äärellä, minkä eilen mietit itsellesi valmiiksi. Mieti, miltä se tuntuu, kun olet sen saavuttanut, mitä asioita se antaa ja tuo sinulle. Kirjaile niitä ylös, tunteita, kokemuksia, kaikkia mahdollisimman moninaisin sanoin, miltä tavoitteen saavuttaminen sinusta tuntuu. Jatketaan tästä taas huomenna. Ihanaa joulukuun 15.